Terve. Kävin tänään kirpputorilla vaimon kanssa ja tällainen levy tuli sieltä mukaan. Lester Youngia, jatsia, jazz. Mutta anyway, ajattelin tässä, kun tätä puhdistan, niin ajattelin samalla tehdä pienen videon siitä, miten mä tämän levyn puhdistamisen teen. Nyt tässä on suht pölyinen levy, siinä on jotakin pientä. Mä tämän, kun on naarmuja vai onko ne likaa, se selviää, kun sen puhdistaa. Mutta pöly on ainakin kunnolla ja voi hyvin olettaa, että tämä on aika likainen kaiken kaikkiaankin. Eli nyt tämä puhdistetaan. Tämä alusta, millä mä tämän teen, on tämä on Ikean tämmöinen pyörivä tarjotin, johon mä olen liimannut tällaisen, tämäkin on Ikeasta tämmöinen joku pöytätabletti tai joku, mikäli onkaan. Ja sitten myöskin Ikeasta, Ikean lyijykynästä sorvattu keskitappi. Tämpällä tämä on hyvä tehdä. Ja se, mitä puhdistuksessa tarvitaan, niin ensinnäkin meillä tietenkin on levyharja, millä tehdään se varsinainen takaa ensimmäinen puhdistus. Sen jälkeen me laitetaan siihen tällaista, tässä alun perin on ollut tätä AMN Record Cleaneria, mutta nyt täällä on mun itse tekemä sekoitus, jossa on noin 25% IPAa, eli isopropanolia. Sitten loput on tislattua vettä ja muutama pieni, pari tippaa hajusteetonta nestesaippua ravistettuna ja sekoitettuna. Ja sitten me tarvitaan mikrokuituliina. Mutta se, että miten tämä homma etenee, se etenee näin. Otetaan levy. Tosiaan tämä vanha levypussi tässä kohtaa, se heitetään jätepaperiin, siitä ei ole mitään. Mulla on täällä uusi pussi, johon levy sitten pakataan. Eli ensimmäisenä me pyöritetään levyä ja pyyhitään tällä levyharjalla siitä kaikki irtokyly pois. Noin. Ja sitten seuraava vaihe on se, että mä laitetaan tuohon tai jostakin mistä onkaan joku vahvin pala, mistä on leikannut tuon etiketin kokoisen palasen suojaamaan sitä, kun mä ettei se turhan paljon kastus tässä hommassa. Sitten vaan tupsutellaan tätä pesuainetta siihen noin. Sitten voidaan ottaa toi pois, ettei se ole tiellä. Sitten otetaan mikrokuituliina. Taitellaan sitten sellainen sopivan kokoinen pala tai kulma, millä me sitten pyöritellään tää levy puhtaaksi ja kuivaksi. Noin, sitten vielä pikkuinen yleiskuivaustus se noin. Tämän monimutkaisempaa tämä homma ei ole. Sitten tehdään sama vaan toiselle puolelle. Eli pyöräytetään irtopöly pois. Sitä tulee löytämään paljon sitten. Sitten otetaan vaan tuo paikalleen. Tupsutellaan siihen pesuaine. Siitä, että pitäisikö tuon antaa tuossa liota vähän aikaa siitä, että voi olla kahtaakin eri mieltä. Ensinnäkin ehkä se liottaminen voisi irrottaakin sieltä jotakin, mutta sitten taas toisaalta tuo pesuaine ja siinä oleva alkoholi ainakin kerkee jo haihtumaan pois, jolloin mun maallikko mielipiteeni on se, että siitä saattaa jäädä sinne jotakin jäänteitä vähän niin kuin kuivahtaa kiinni, joka sitten aikaan saa sen, että se ei lähdekään tällä pyyhkimisellä niin vaan pois. Noin. Tuossa on vielä kosteita pyyhkistä. Semmoinen operaatio. Sitten ei muuta kuin otetaan levy.
Tehdä vielä tarkistus, ei mitään kovin isoja torjuja ei jäänyt. Tässä pelissä on pientä pintanaarmoa, mutta se on asia, jolle emme voi mitään. Ja laitamme leviä pussiin. Näin. Sitten tuolla samalla aineella, jos haluaa, täältä on suht siisti. Siisti, mutta jos tässä levyn kannessa on jotakin isompaa jälkeä, niin tällä samalla aineella voi sen tupsutella ja sitten toisella mikrokuitulinalla tai ihan talouspaperilla pyyhkiä sen pinnan puhtaaksi. Tulee sen jälkeen erittäinkin siisti. Mutta tällaista nyt teet lähinnä siis, kun mulla on tässä yhteisö tulemasta talouspaperia. Mutta noin. Näin putsattiin tähän levy. Kiitos kuulemiin.